Moikka ja erinomaista uutta vuotta. Muutama viikko sitten meikäläisen kanavalle tuli 5000 tilaaja täyteen ja mä ajattelin, että tämähän voisi olla hyvä tekosyy katella vähän, mitä viime kaudella tapahtui. Jos sä oot uusi täällä, niin moi, mä oon Janne. Mä julkaisin viime vuonna yli 50 jaksoa maastopyöräily- ja alamäkipyöräilyaiheisia videoita mun kanavalla ja niitä kateltiinkin melkein 250 000 kertaa. Toiminnan täyteen kausi siis. Mennään vähän kurkkaamaan, mitä kaikkea me puuhattiin viime kauden aikana. Bikepark-kausi 2023 aloitettiin Tornikeskuksesta melko runsaan lumen seurassa. Olin ajanut pyörää kyllä koko talven läpi, mutta ei kiusata teitä nyt videoilla täynnä loskaa, jäätä ja kaatosateita. Ja tässä näemme Aapon villissä luonnollisessa ympäristössänsä klossikengillä kuvaamassa. Ei tarvitse yrittää mitään maksiminopeuksia. Edellisessä klipissä näitte Aapon kiipeilemässä Tornarin uuden Wild Ride-radan loppujyrkännettä. Tämän mausteisen mustan radan esittely päätyi olemaan yksi kauden katsotuimpia videoita. Meikäläisen nimi Melko Marko. Myös kauden ensimmäiset kisat pidettiin Tornikeskuksessa. Ajoin viime kaudella 2 Suomi DH-kisat ja lukuisat MTB-rallit. Rata on laadittu tänään sille. Tornari MTB-rallin warm-up-kisat tarjosivat vesisateesta, tuulesta ja mudasta huolimatta erittäin hauskan kisapäivän. Tässä toinen kisalaskuistani. Jees, katellaan. Mielakka toimi kisakeskuksena kauden ensimmäisille Suomi DH alamäkipyöräilyn SM Cupin kilpailuille. Harjoituksiin mahtui myös kauden yksi hurjimmista kaatumisistani, josta kuitenkin jotenkin ihmeellisesti selvisin hyvin pienillä kolhuilla. Suomessa ei ole liikaa maastopyöräilytapahtumia ja alamäkipyöräilytapahtumia on vieläkin vähemmän. Kun kanavani sai viime vuoden alussa 4000 tilaajansa, tiesin, että haluan järjestää oikean tapahtuman. Peruspessimistinä pelkäsin, ettei kukaan saavu paikalle, joten kun Nuuksion parkkipaikka täyttyi kokonaan, olin erittäin onnellinen.
Nuuksio Bike Parkin ja kanavani sponsorien lähdettyä mukaan järjestelyihin saatiin ihan onnistunut tapahtuma aikaiseksi ja runsaan positiivisen palautteen perusteella tämmöiselle päivälle oli ihan tilausta. Kesälomalla pääsin kutsuvieraana perheeni kanssa tutustumaan Tahkon kesätarjontaan. Sekä Bike Park että muut alueen aktiviteetit olivat ehdottomasti positiivinen yllätys. Nuuksiossa oli myllerretty metsää oikein urakalla ja loppukesästä aukesi Jump Street, joka piti tietenkin käydä testaamassa. Tälle kaudelle kyseisen hyppylinjan pitäisi saada reilusti lisää pituutta. Ja hyppylinjoista puheen ollen pääsin myös pitkässä aikaa Mustavuoreen, johon oli avattu uusi, erittäin mainio Drop Zone -hyppylinja. Semmonen speciali. Myös pelkkää alamäkeä kaupan valikoima kasvoi dramaattisesti viime kauden aikana. Nyt vaatteita ja mukeja ja tarroja saa yli 30 designilla ja seuraavan parin päivän ajan reilulla alennuksella. Pääsin myös viimein osallistumaan Sappeen Bikefesteille, jossa oli tarjolla sekä kesäistä auringonpaistetta, että yöllä ajamista, että kilpailemista mudassa ja kaatosateessa. Niin 50 jaksoon mahtuu paljon enemmän kuin tällaiseen yhteenvetojaksoon. Laitetaan viimeiseksi pätkäksi vielä yksi kauden hurjimmista suorituksista, eli koko Niemen Free koko linjan suorittaminen onnistuneesti. Jep. Thank you.
Yeah boy! Kiitos. Nonni, siinä oli yhteenveto viime kaudesta. Jos sä et ole vielä pistänyt kanavaa tilaukseen, niin nyt on hyvä kohta tehdä niin. Ja kerro toki kommenteissa, mitä sä erityisesti haluaisit nähdä tällä kaudella meikäläisen videoilta. Ei muuta kuin vielä kerran hyvää uutta vuotta ja nähdään taas ensi kerralla.